No, tota, niin. Suomalainen vaatebisnes yleensä, mitä mieltä sä oot siitä? Vaikee. Tähän saamari vaikee. Viideltä saunaan ja kuudelta putkaan, se on sellainen työmiehen lauantai. Viideltä saunaan ja kuudelta putkaan, se on sellainen. Silloin oli hirveä haippi, että oli, niin kuin, vaikka ei ole mitään tehty, niin oli niin kuin, hype saatu aika makia, tämmönen uusi merkki. Sitten itse asiassa se niin kuin, nykyinen linja lähti vasta siitä, kun mä tapasin myöhemmin Jessen. Mietin Bisselle ja mietittiin, että olisi sääli, että kun magia niin kusattaisi siihen alkuun, että siinä on niin hyvä haippi. Työmiehen maanantai, seitsemältä töihin ja neljältä kotiin, se on sellainen työmiehen maanantai. Do you have any idea how hard it is to sell this shit in this environment, like how tough it is? Päässä perheellensä elatuksen hakee. Sanoi taikka vain toi töissä hänet näkee. Kunnes koittaa viimein lauantai. Viideltä saunan ja kuudelta kukaan. Se on menee nyt paremmin kuin lauantai. Tossa oli vaan ekaks se vetoketju, mä vaihdosin kerran ja sit lähti napin. Sellainen työmiehen lauantai. Täältä ei tuu käsi läpi. Vetoketjut kyllä on meiltä huonosti ja ne ei toiminut, niin jotain pitäisi keksiä. Tultiin hakemaan vähän inspiraatio. Ahdisti vähän tää kaupunkielämä. Päästelee höyryä, et pystyy tekemään mitä. Ylipäätään mitä. Kuudelta putkaan se on sellainen työmiehen lauantai. Viideltä saunaan ja kuudelta putkaan se on sellainen työmiehen lauantai. Mitäs teillä tällä viikolla tapahtuu tuolla toimistolla? Tällä viikolla. Onko se mitään? Tänään on kriisipalaveri pojille. Mä en ole itse menossa sinne ollenkaan.